varmistaa, että meillä on ne lapset, varmistaa, että meidän lapsilla on lapsenlapset, jotka ottaa vuorollaan sen soihdun eteenpäin kannettavaksi. Tämä on ainoa tehtävä, mikä suomalaisilla voi olla. Tämä on ainoa velvollisuus. Meillä on ihmisiä, jotka puhuu tämmöisiä pehmeitä siitä, että meillä on globaali vastuu, että minä vastaisin 7 miljardista muusta ihmisestä. Jos me nyt puhutaan tästä niin kuin kantosuhteesta vai mikä se sana oli, niin huoltosuhteesta, niin onko tässä mitään järkeä? Suomalaisten tehtävä, ja me ollaan osoitettu, me ollaan yksi suomalainen, joka käy töissä, pystyy kannattelemaan vähän yli toista suomalaista. Tämä on suomalaisille oikea huoltosuhde eikä mikään muu. Haluaisin itse tähän Susannan puheeseen liittyen muistuttaa, että on semmoinen meitä suurempi kansa, tai oli ainakin suurempi kansa kuin palestiinalaiset. Heiltä varastettiin isänmaa jalkojen alta, ja nyt tällä hetkellä heidän kansanmurhansa on loppusuoralla. Haluammeko me tällaisen kohtalon, että meiltä viedään isänmaa jalkojen alta ja meistä tulee isänmaaton kansa? Mitä? Minä en oikein kuule. No niin, vähän parempi. Suvakeille sanoisin, että jos te niin rakastatte sitä islamistista helvettiä, niin miksi te täällä Suomessa olette? Lähtekää niiden islamistien mukaan sellaisiin maihin, missä teitä ahdistellaan, missä te olette vääräuskoisia, missä teitä pahoinpidellään, ryöstetään ja raiskataan vain sen takia, että ette noudata samaa taikauskoa kuin nämä islamistit. Me isänmaalliset suomalaiset emme jää teitä kaipaamaan, suvakit. Että kun minä ehdotin, että te olette kansanedustajia ja teidän velvollisuus olisi kyllä ottaa kansan etu, suomalaisten kansalaisten etu ensisijassa agendalle ja ajaa meidän asiaa eikä näiden tulijoiden, niin tämä vaan kuittaantui sillä, että me emme voi yksipuolisesti sitä YK-velvoitteista irtautua, niin kehotin tätä edustajaa, että pohtikaa nyt ja perustakaa sinne työryhmä, jolla te sitten saatte joitakin ideoita, ehdotuksia äänestykseen, kuinka niistä kohtuuttomista velvollisuuksista voidaan irtautua. No, Laura, mutta eikö niin, että se on rajat kiinni? Huudetaan nyt, rajat kiinni! Rajat kiinni! Rajat kiinni! Rajat kiinni! Mitä luulette, että syntyvätkö suvakit tyhmiksi vai täytyykö niiden ottaa tunteja? Minun nimeni on Pontus, jotkut on ehkä kuullutkin sen joskus. Ja Pontuksella on pieni unelma. Unelma siitä, että meidän lapset, naiset ja miksei myös miehetkin saa kulkea rauhassa, varsinkin ilta-aikaan. Nythän tämä on rauha järkkynyt täällä. Ja sillä asialla on tehtävä jotain. On vain yksi vaihtoehto siihen. Loiset ulos ja rajat kiinni. Kiitos. Kyllä! Hyvä, otetaanpa vielä pari kertaa. Rajat kiinni! Rajat kiinni! Ja eikö niin, että otetaan vielä naisten puolesta? Naisrauha takaisin! Naisrauha takaisin! Naisrauha takaisin! Nyt tässä kun me mennään tätä arabikevättä kohden, niin on erittäin tärkeää, että kaikki ihmiset tulee mielenosoituksiin. Se on ihan sama mikä bänneri sinun alle. Jos mielenosoitus on siisti, niin tulkaa mukaan. Ja te olette tulleet. Te olette sentään jaksanut tulla tänne huonossa kelissä. Rytmiryhmäkin on jäänyt muualle. Ei täällä ole kuin muutama irtonainen suvakki huutelemassa, että meitä on selvästi enemmän. Väkeä saa olla tietysti lisää, joten käykää mielenosoituksissa ristiin. Auttakaa meitä auttamaan toisiamme. Kiitos. Toinen asia, mikä tuli mieleen, kun katson tuonne takajoukkoihin, siellä on suomalaisia kenttäpoliiseita työssään. Meidän pitää myöskin ajatella heitä, kuinka pahassa raossa he ovat nykyään.
Varmaan heillä olisi muutakin tekemistä, liikenteen valvontaa, rikostutkintaa ynnä muuta mitä nyt. Nyt he joutuvat täällä seisomaan sellaisesta syystä, mikä ei ole missään nimessä suomalaisen kenttäpoliisin syy. Annetaan myöskin heille aplodit. Ja tämä otsikoin tämän silloin. Islamilaisuuden maihin nousu estettä. Siis 16 vuotta aikaa. Tässä kolumnissani kirjoitin ja varoitin, että nyt on suomalaiset viimeinen hetki. Viimeinen hetki käydä vastustamaan islamilaisuuden maahamme kohdistuvaa invaasiota. Kirjoitin siinä, että islamilaisuus on lähetysuskonto. Sillä on tasan tarkkaan ainoa tavoite. Vallata kaikki, minne he menevät. Myöskin islamilaisuus on totalitäärinen uskonto. Se on myöskin politiikka, joka lähtee siitä, että islamilaiset ovat vain ja ainoastaan yksin oikeassa, muut ovat väärässä. Mutta sanon ihan suoraan, se tapa, se syö miestä, se syö naista, se on kovaa työtä, mutta kovan työn takana on tämän Suomen isänmaan pelastaminen. Se on tosi kovan työn takana. Se vaatii sitkeyttä, se vaatii lujuutta, se vaatii tahtoa. Se ei ole leikintekoa. Se vaatii nimenomaan solidaarisuutta suomalaiselta toista suomalaista kohtaan. Me saamme sillä pelastettua tämän isänmaan, kun me lyödään sellainen paine, että me voimme näyttää Suomen korkeille päättäjille, nyt tämä Suomen kansa on tosissaan lähtenyt puolustamaan tätä hiellä, verellä ja kyyneleillä rakennettua isänmaata. Kiitos teille kaikille.